oikee täys, 8. Oikee täys, 120. Pitkä vasen loiva, aukee, 260. Pikku nyppy, oikee laita 4, vasen täys, 210. Pitkä vasen helppo, aukee, 400. Pikku nyppy, oikee täys, 110. Oikee helppo, 150. Oikee loiva, pidä, 6, vasen eri, aukee, 180. Oikee loiva, 9. Oikee helppo, 9. Pikku nyppy, 240. Pikku nyppy, 6. Oikee helppo, 110. Lyhyt oikee 6, pitkä vasen eri, aukee, 6. Oikee helppo, 4, vasen täys, 130. Lyhyt vasen 5, oikee loiva, aukee, 201. Lyhyt vasen pidä ja oikee loiva, 210. Oikee eri, pikkusumppu ja pitkä vasen loiva. Ja pikku nyppy 5, oikee K. 6. Pitkä vasen täys, 4. Lyhyt oikee ja lyhyt vasen loiva, 2. Oikee eri. 5. Vasen loiva, 8. Lyhyt oikee loiva, 5. Lyhyt oikee loiva, 5. Vasen eri, 310. Vasen täys, 5. Pikku nyppy 6. Lyhyt vasen täys, 7. Pitkä oikee helppo, aukee, 100. Vasen täys, jarru, 8, vasen K. 160. Pitkä oikee helppo, 160. Pikku nyppy, 180. Lyhyt vasen täys, 210. Nyppy 100, pikku nyppy, lyhyt vasen, 8. Oikee loiva, 100. Pitkä vasen täys, kirraa kooks. Ja pirun pitkä oikee helppo. Ja pikku nyppy, vasen, 6. Pirun pitkä oikee loiva, kirraa, 5. Vasen eri, aukee, 3. Pikku nyppy, 6. Vasen helppo, aukee, 100. Maali, pitkä oikee loiva. Kiitos! No niin, hyvä. Toi oli jo ihan hyvä. Niin oli. Tässä oli vauhtia. Vitsi, mä taas tuossa lopussa